Nyt lähti perunakameralla kuvaus. Terve! Mahlanen arbuus. Eli Karastusjouk. Arbuusimahlaga. Arbuusi on siis vesimeloni. Ja täällähän niitä arbuuseja on ollut kovasti jo kaupoissa. Se on tämmönen pikkasen semmonen niin kuin näissä Itä-Euroopan maissa niin odotetaan, kun meillä odotetaan näitä uusia pottuja, niin näillä odotetaan, että vesimelonit kypsyy. Ja ne on täällä hassummallisia, ne on vähän semmosia venytettyjä. Joo. Ne ei ole semmosia palloja niin kuin meillä, vaan ne on vähän semmosia pitkulaisia, mitkä on pyöristettyjä päistä. Ja mä taas koitan muistaa, että miten täällä zoomataan täihin. Mission impossible. Joo. Kyllä siitä ehkä saa selvää, joo. Ja tää oli siis Alekokin. Meillä on ollut tältä samaa limsasarjaa, niin se punainen Söstar, eli punainen viinimarjo. Eli herkka. Tämä on nyt uusi. Uusi, sillä tämä tarttui. Ja nyt sitten avataan tämän. Sihahti. Please, anna olla tän hyvää. Toi niin hyvän näköistä. Se punainen Söstar, niin sehän oli ihan 5/5. Se oli semmoista mummon tekemää limsaa. Se oli niin hyvää. Toivottavasti tää on yhtä hyvää. Oi oi oi, kun on vesimelonin tuoksu. Vesimelonin makukin. Tää on kun nestemäistä vesimelonia olis. Oikein niin kuin luonnollisen vesimelonin makuinen. No niinpäs on. Mutta puristettu vesimelonista mehut ja sitten pistetty hiilihappoa. Joo. Joku tässä hämää, että ei saa multa 5/5. 4/5. Tää voisi olla jotenkin vähän läpitunkevampi tää maku. Tää on hieman mieto. No tää on taas tämmönen, siis luonnollinen. Luonnollinen, joo. Niin kuin sekin oli vähän niin kuin mummon marjamehua. Joo, eihän se vesimeloni ole mikään läpitunkeva maku. Sehän aika semmoinen mieto. Vetelä. Vetelä. Tai vesinen. Niin. Laimea. Tämä on sen makusta ja siihen hiilivappua joukkoon. Siis tosi luontaisen oloinen maku. Joo. Kyllä, mä suosittelen. Tämä on oikein semmoinen kesäinen juoma, jos tulee vastaan. Tästä voisi saada hyvää boolia. Joo, eikä tää ollut isoissa pulloissa, mutta eipä ollut kallis. Mitähän tää olisi maksanut? Olisiko vajaan euron maksanut tää pullo? Varmaan jotain semmoista kuin tuon 1,5 gram pullo. Joo. Mutta hei, mitä sä annat pisteitä? 3,5/5. Okei. Okay. Selvä homma. Jos näette tällaista, niin pistäkää maistain. Moi! Moi moi!